Moi kaikki katsojat! Tän tän tän. Tänään me pelataan Voltsia. Elias pelataan Voltsia. Papapa. Eli joo. Saat puolet noista muudeista. Mitä mä oon kerännyt jo. Niin niin tänään me pelaamme Voltsia. Voltsia. Mä en tiedä mikä meidän tavoite tässä sarjassa on. Eikä varmaan Eliaskaan tiedä. Mutta me aiomme rakentaa. Meidän tavoite on olla pelata tätä. Miksi sä menit ihan hiljaiseksi? Mä oon mä vastasin tolle mun kaverille Skypessä, se kysyi, että mitä mä teen. Joo. Minne sä menit? Seikkailee. Minne päin? Sä näet mut. Mä näen sut. Mä näen sut. No mä menen tänne Swampille päin. Mikä se on suomeksi? Mä unohdin. Swampi. Tämä. Et tiedä, mikä on suo. Ai niin, se oli suo. Sä et tiedä mikä on suo suomeksi. Sanot mä niin? Ei. Et sano. Laittakaa video kommentteihin, niin saamme tietää, että onko se niin. Joo. Eli sä lähdet seikkailemaan. Ai siellä sinä. Sinä olet siellä. Meidän pitäisi aloittaa tekemällä talo. Totta. Tää bugittaa, kun sulla on niin paska, tai sun vanhemmilla on niin paska. Mä kerään täällä sieniä. Haloo? Okei. Sieniä! Mushroom. Tarvittais punaista sientä. Niin mä löydetään sitä kyllä kaivoksesta. Okei, eli Aletaan rakentaa tähän. okei. Mutta eka me tehdään tää on sellainen perinteinen. Perinteinen juustokeitto. Mitä? What the Mikä toi äsken oli? Mikä? Juustokeitto. Perinteinen juustokeitto. Niin. Tämä oli perinteinen juustokeitto. Pois tiltä kaksumi. Eiku siis. En oo kaksumi. Kaksumi ei oo vierailemassa tässä sarjassa. Se ei edes tiedä kuka on kaksumi. Se. Mikä? Mikä se? Se. Se. Penis. Eiku siis. Sun Peniks äsken. Onks sulla muka sellainen? Mä en tiedä. Okei, nyt tulee vähän outoa. Random shitty, random shitty. Oli vitsi, tää eikö snapshot? No jee. Miksi teit näin korkea? Tää näyttää huonolta. Se sama. Mä teen. Matalampi. Yksi vuotta matalampi. Tee kirves. Annas mulle. Niin mä teinkin. 2.
Siis hakkaaks mäntää? Joo, hakane. Hakkaa se lisää puuta. Me tarvitaan. Okei, mä alan hakkaamaan puuta. Mulla on kiva bugi. No, Aina kun mä hakkaan kirveellä joku, niin se vaihtaa ruutua. Viereiseen ruutuun. aha. Okei, mä hakkasin nyt stackin stuffia itselleni. Täh? Mä hakkasin itselleni stackin. Okei. Okay. Miten se niin nopeesti? Taikuuttaa. En oikeesti huomannut, kun sä otit ne. Ai, saan randomisti damagea. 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 Mitä? Mä pystyn menemään tän ilman läpi. Häh? Hei! What's this random shit, jaa? Tässä sun servo vähän bugittaa. Se on sun kone, joka bugittaa. No okei, se on tää server varmaankin. Joo, tää bugittaa. Se johtuu siitä, koska en ole vielä saanut sitä omaa tietokoneittani ja No ei siinä mitään. Minä ymmärrän. Tästä ei tuu kauhean iso. ei ole se ideaalinen pelaamiseen. Käytettyä. Anna mä meen. Mitä? Tiedätkö se mikä Cheeky tai mikä se biisi oli? Missä laulaa se Jonne Aaro. Jonne. Jonne Aaro. Sen nimi on oikeesti Jonne Aaro. Sä oot Jonne. En oo, mä oon Elias. Sä oot Jonne. Mä oon Elias. Sä oot Jonne. Mä oon Elias. Sä oot Jonne. Laita vähän mikkiä kovemmalle. Sä oot Jonne. Siinä on meidän pieni talo. Aika kiva. Ja nyt tyypit kysyy, miksi mä teen tästä siististä woodista tätä lattiaa, koska se on siistiä, minä vastaan. Ja jotain random shittiä. Baby, baby, baby. Mä tykkään aika paljon tästä texture packista, tää on siisti. Ai tää sama mitä mä käytän. Onko sulla se 64x64 spalt? Joo. Mulla on 32 sillä. Mä en halunnut ylikuormittaa tätä tietokonetta. Katsotaan, paljonko mulla on RAM-muistia jäljellä. 0,5 gigaa. Aika vähän, aika vähän. Okei, tuolla. Mitä me seuraavaksi tehdään? Hakut. Joo, mä teen tän meidän talon katon. Meillä molemmille hakut valmiiksi. Puuhakkua. Pop. Jotain. Mä menen mainaa. Okei. Meillä on one kiwi car wash. Huh? Mitä helkuttia oikein? Niin mitä helkuttia teet? Kattoo. Tai tohon ei tuu kattoo vielä. Siis mä teen semmosen huonon näköisen jutun. Perhana näitä lehtiä.
Öö, difficulty. Sounds. Voisin kyllä mennä sisälle säätää näitä. Noin. Ettei näette edes jotakin. Moody. Brighti. Niin nyt jotenkin näkyy. Meillä vähän tulee tuo nimeltä koali. Laita se Ei, mitäs teet? Laita se charcoal tohon ja laita se charcoal alas siihen. Mä teen siistivuudista tikkuja. Siistivuudi. Onko sulla tortseja? Ei vielä, kun mä otan, että me saadaan sitä charcoalia. Mitä sä teet? Tällaisen. Yeah. 2 charcoalia. Nyt ainut asia, mikä meidän pitää tehdä, on toi. Onks nyt jo päivä? Joo. Vai teikö sä cheatti? Mitä luulet? Joo. Niin. Hei, joku koputtaa oveen. Kuka siellä on? Onko se naapuri Jussi? Ei se voi. Naisen palo jo kuoliaaksi. Harmi. Mennäänkö me sen hautajaisiin? Ei me edes tunnettu sitä. Naapurin setä Jussia. Setä Jussi! Niin paljon sen bussi. Mä oon siis vainaamassa täällä stuafia. Oh no, it's a zombie! That zombie nearly killed me, no! How sad is that? Yeah. Okei. Mä rikon tän puun tästä. Se häiritsee mun tekoja. Kiittää. Oikeesti. Kiittää! Mitä? Mä menen vainaamaan. Vainaamaan. Ei oo vainaama. Oh, mä löysin jo jotain. Mitä? Tää on Platinum Ore. Sitä me tarvitaan. Joo, tää on itse asiassa tosi hyödyllistä. Ai että. Syvemmälle ja syvemmälle. Alas kaivokseen me kaivetaan, oh yeah. Mitä? Löytyi koalia, löytyi koalia, löytyi koalia, koalia löytyi koalia, löytyi koalia, löytyi koalia. Koalia löytyi koalia. Se on tulla raaputtelee sitä täältä meidän kaivoksen siinä, jota mä en jaksanut kerätä. No. I found gold. Äänet on vähän... I found Öö, copper. Is it a onks copper? tää näin hiljaisella? I found some copper. Mulla on se kuparia. 2 kuparia. Oh yeah. No.
Oh, ja lisää staffia. Mitäs tää? Taas kun on näitä paljon näitä niin modeja, jotka lisää oroja, niin modeja, jotka lisää oreja. Niin kun löytyy usein kaikkea. Mä löysin yhden yksinäisen oren. Vai joka... Ei, on siellä toinenkin. Tin. Yksi säppisen salaisuus. Ai että. Tää bugitti. Että. No, Bugitti. Mulla oli 4 ja laitoin 4, niin me saatiin 1 tortsi sillain... Mulla yhtäkkiä vaan... Mä tein vaan yhdestä tikusta ja yhdestä koallista tortseja ja laitoin kaikki 4 nyt tänne ylös. Ja niin sit yhtäkkiä mulle löytyy mun kädestä soihtu. Me saatiin 1 tortsi vähän niinku häkkäämällä. mitä? Ihme. No ihan sama. I found some gravel from this deep cave. Kerästä. Lots of flint. Gravel. So now I'm going to mine this thing. Oh. Olisiko tää jakso... Kuinka pitkä jakso tää on ollut jo? Tai ei tarvii sillä laittaa, ollaan vaan siis leikataan. Leikataan moneen osaan tää penis. Ja nyt mä saan noita... Löysi iron. Se oli pelkä iron. Voinko mä panettaa näitä kanoja? Mitä? Ie. Sä et panettaa kanoja. Voinko täällä kananmunalla panettaa sitä? Ei sä et panettaa kananmunalla kanoja. Mä löysin paljon platinumia. Platinaa! Jes, meillä on nyt tommonen erikoinen mushroomi. Siis kärpäsieni. Toinenkin. Täällä on paljon sieniä. Ei hirveesti. Kerää ne! Älkää lagita. Onko tää hirvimäisesti? Mitä? Onko siellä hirvimäisesti sitä? On täällä aika paljon. Oli jo 4 semmoista sientä. Hirvimäisen paljon. Psä! Noin. Mitä hirvi sanoo? Se sanoo muu. Okei. No, my pickaxe just ran out of memory. Huh? Mun pikki. Jee, meillä on tipu. Mun pikistä loppui käyttömuisti. Yytyä. Onko sulla nälkä? No, mitä luulet? Ei. On. Mulla on puolikas tällainen ruokapiste. Ehkä mä pitäis tää vilja. Faraami. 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 Tai sinne voitais tappaa 1 tämmösen kanan. Paitsi eka tehdään niille... Joo, tehdään eläinfarmit. Sain tipun! Tipu! Älä tapa niitä. No en tapakaan. Mä teen tälle mun tipuselle. Aha, se karkas sieltä nyt. Sieltä minun ihanasta hänelle rakentamastaan talosta. Oi, meillä on 2 tipusta! Tipusta. Munakkaita. Mitä? Mä mietin, että sä voit tehdä munista munakkaita.
Tää? Niin, munakkaita Minecraftissa. No se olis. Mä kuulen sun munista. Ei. Niin sun munista. Nyt ne on ansassa! Nyt ne ei karkaa enää ja joudu monstereiden armoille. Noin. Mulla on kohta täydet, kun mä oon syönyt vaan täällä omenoja. Omenoit. Ei oo. Omenoja. Omenoja. Mä tein tänne ylös tämmösen kakkajutun. Mulla on vähän tini, kopperi ja platiniumia tuo. Joo. Takas skyboxeen. Hei, pam pam pam. Pam pam pam. Ai niin, ruokaa vaan. Tässä tarvitaan onks omenoita? Se olisi hyvä asia. Herkullista ruokaa vaan nytten tarvitaan. Ei tarvitse olla kovin hyvääkään, kunhan sitä voi syödä. Nam nam nam. Nam nam nam. Vaimo, saanko nyt sitä ruokaa? Hei. Annan kun mulla on ruokaa. Mä tein tähän kanafarmin. Pois. Tää oli perheensä ruoka-asioista. Jes. Annin sen vie nyt. Jos joku erikois texture-paketti. No tuu tänne, mulla on omena. Omena! Wow. Missä sä oot? Mä oon tekemässä kanafarmi. Kanalaa. Mulla ei oo nyt Tää tyyppi breakdancers tonne juttuun. Okei. Okay. Tossa on omena. Omena! Herkullista. Kanat lagittaa. On tää Voltsi hieno päkki, mut parempi on tekkit. Joo. Sitten kun me päästään asian ytimeen, niin silloin Volts on hienompi kuin Decked. Onko oikeesti? Oh. Aina mun mielestä. Okei, mennään nyt nukkumaan tänne meidän pieneen kuutioon. Tule tänne. Onks siellä meidän sängyt? Okei, siinä meni meidän yömme. Sinä nukahdit seisaalesi siihen maahan. Et huomannut, kuinka aika meni kuin siivellä. Siivellä? Tai jotain. Joo, eli siinä meni se yö ja nyt minä lähden taas mainaamaan minun maini-juttua valmiiksi ja minä mainaan tämän jutun. Niin... mikäs tämä on? Ai niin, se on tätä. Mikä? Miten sä löysit? Se oli pelkkää koalia. No. Jotka on täällä kanafarmin kanssa. Kanafarmin kanssa. Kanafarmin kanssa. Will Exchange modi. Se mikä lisää ne energiakondensserit ja ne kaikki sellaiset hauskat ratakkeet. Onks tässä? No vaan, mä katon. Tule tänne kanaa. Tule. Pikku. Tule tänne. Joo. Se on niin hyvä modi se. Onko? Ei oo tässä. Ei. Vitsi. Tule. Tule kananen. Tosi paljon. Mikä kyllä Mun sinne vielä. Tule.
Ette tuu. Noin, hyvä. Noniin, joku muni. Hyvä, noniin. Noin. Tuliko? Ei tullut. Täällä on taas yksi muna. Eikö siis Onko sulla munaa? kananmuna? Eikö siis omena? Oi, peruna. Joo. Nyt taas joku muni. Ja niin se ilmoittaa, että warning, can't keep up. Time run backwards. Jee! Se tulee aina, niin kun tulee toi bugi, että se blokki ilmestyy aina takaisin, kun sä rikot se. Tuleeko? Joo, mun logi tulee ilmoitus, että se on ihan spämmäytynyt täytäistä. Warning, warning. Mulle ei tuu yhtään. Ei vaan siis tonne server-logiin. Tule tänne, Jonnekana. Jonnekana. Joku sinä. Säkin oot Jonnekana. Tänne saat Jonne, mut kanalta sä näet aika vähän. Tai jotain. Niin, et me. Ei! Ei! Takaisin. Takaisin. Noin, hyvä tippu. Tarvitaanko me kukkia? Kukkia! Kukkia tarvitaan aina, ne on elintärkeitä. No ainakin tarvitaan yhteen asiaan Roussi. Mikä Crowbar? Tai mikä se on nimi on? Mä löysin bedrockin. I found a bedrock. Found a bedrock. I found also black. Bedrock, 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 right here. Ja. Homsku. Katkaistaanko tääkin sitten video nyt? Piakkoin sillä nyt on mennyt 20 minuuttia taas. Tai siis... Moikka! Moi taas! Moi taas. Noin, nyt mä löydän aina homskun. Mä lisään aina waypointteja kaikkialle. Vaikka tähän mä etuovelle. Mä tein tonne katolle. Mun mielestä oli parempi vaihtoehto tehdä tonne katolle. Tonne reunaan. Koska se mun mielestä ärsyttää, jos se tekee esimerkiksi tän crafting table eteen. Okei, mä laitoin tohon ovelle. Mä laitan tähän portaille. Portaat! Jep. Lasit. Niin. Et käytä niitä mihinkään. Lasipaneeleihin. Niin, kun mä aioin käyttää niitä, niin... Mä vähän istuskelee tai laittamaan puita kasvamaan. Eikö toi nyt riittää? Kuinka nälkä sulla? Mä oon ihan nääntynyt. Täydynkö minä tappamaan kanasen? Täydynkö minä tappamaan kanasen? Et. Hyvä. Sun ei enää tarvitse
avata ovea silloin, kun sä menet tuohon meidän taloon. Sillä mä laitoin lasipirrakkassulat siihen. Joo, mä tiedän. Joo, nyt mennään taas mainaamaan heti sen jälkeen, kun olen käynyt tekemässä itselleni rautapickaxin. Miksi mä nyt laitoin noin platiniumit taas? Hei, mä haluan ne mun rautajutut. Rautainkotit. Rautainkotti nytten! Inkotti saman tien. Haluan rautainkotin. Minä sain vaan koreja. Voikohan mistä tehdä? Furnas. Minä teen itselleni platinium haku. Platinium pikki. Platinium pekki meni rikki. Yeah. Tää hakkaa aika nopeasti. Mistä me saadaan pronssia? Kaivoksesta. Onks meillä pronssia? Bronssi, ei. Ei oo bronssi. Mut meillä on silveri ja kopperi. Ja sit mä löysin jotain materiaalia. Uraniumporen löysin. Lisää kopperia. Joo. Ollaan menty ihan hiljaiseksi. Ja lisää uraniumia. I found a diamond. I found a diamond. Ooh. Not really. Just kidding. Okay. Ironia. Tässä meillä on platinaa enemmän kuin ironia. Oikeastaan jouta. Kolmas uraniumore. Voidaan tehdä ydinpommi piakka. Niin, siitä meidän päämäärästä vielä, että mikä lopettaa tämän meidän Volt-sarjan? Ei mikään. No vaikka End. Ai kun me ollaan räjäytetty endi. Joo.
Kun mä haluaisin käyttää myös ohjuksia, ja kun ohjukset ei ole silleen niinku... kun pommeja voi käyttää entissä niinku paljon paremmin. Okei. Okay. Hei mä keksin, meidän pitää räjäyttää kylä. Joo. No ei meidän nyt tarvitse sillain päättää, että mihin me... Halo? Halo. Mä syön vanukasta. Bää. Sitten tulee läskiksi. Läskisoosia. Onko sä nähnyt täällä lähistöllä noita lehmiä? Hyvä idea. Räjäytetään lehmät. Ei mä tarvisin vaan letheriä. Hyvä idea silti on se, että räjäytetään lehmät. Tähän Antvenomille palvelus. Uraniumia. Ota, me voidaan räjäyttää ne lehmät meidän pommeilla. No vaan tarvitaan letheriä. Aha. Gravel on niin häiritsevää. Mitä? Gravel on niin häiritsevää. Aina kun sitä mainaa, niin se tulee aina tielle ja sit se on tiellä ja sitten on ikävä mainata, jee. Okei, mä oon hakannut 253 blokkia täällä mun uranium. Hei, me saatiin levy! Kun Skeleton tappo tommosen creeperi. Mikä levy se on? Far. Vaar. Far. Vaar. Kaukaisuus. Ei, se ei oo kaukaisuus. Miten vaar? Oi minä, tässä oli joku XP-juttu. Slime! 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 Slimeja! Uhu. Oh yeah. Se oli kiva yllätys. Isompi slime! Mulla on 3 slimeballia. Isompi slime! Jättislime! I found a diamond! Ooh, I found a diamond! Sing along to my skelly heart. One heart left, one heart left. No! Niin täällä on sulle ruokaa, paitsi sä et ehkä enää tarvii sitä. Mä tarvitsen tosi paljon sitä nyt. Mä oon ihan näännyksissä. Mut sä kuolit just äsken. Hei, yksi slime tuli meille kylään. Hei, mä löysin lehmän! Jes, Jes, nyt meillä on farmaa. tehdä tällä meidän... Nukutaanko seisaltaan? Oota. Mä en nukahda, vaikka toi tyyppi ampuu mua koko ajan. Hui vitsi, mä kuolen kohta. Toi on erikoinen tällä Spack Speedcraftilla, kun toi zombie pitää lapiota. Lapiohan on semmonen, että se on suoraan, kun pitää sitä. Niin. Se ei oo sellainen normaali. I hear a slime. Tää Platinum Swordi on aika hyvä. Joo, ja Platinumkin on aika hyvä. Mutta ei käytetä tätä Platinumia enää mihinkään.
Ei! Niinku se on Ui se. helkutti. Tää lakittaa. Okei. Okay. Niin, mut älä tapa niitä kaikkia lehmiä. En mä tapa lehdistä. Me räjätetään ne niillä meidän pommeilla. Kun on vaan. Mm. I found an egg. Woohoo. I found an egg. Rouhta siihen. Hei, sä kuolit. Niin mä kuolin. Hyvä yllätys. Mä en huomannut. Okei. Okay. I'm in home. You can take your stuff. Minne mä kuolin? Pahdin tänne. Tää lakittaa! Sun naamas. Liikaa. Miksi näistä lagit niin paljon, vaikka mä hostaan tätä serveriä? Hei! Sä tapoit sen. Onks toi... Oli mun lemmikki. Missä se... Minne mä kuolin? Oikeesti. Mm. Oli tänne. Siellä. Saanko mä sen mun platinium swordi? Mulla ei oo sitä. Mikä sulla on kädessä? Se Mikä sword? Iron Sword. Täällä on ihan sikapaljon näitä slimeja, mikä on siis hyvä asia. Etkä tapa näitä slimeista. Räkäpallot on minun ikuisia ystäviäni. Tässä on sulle ruokaa. Tänne pieni räkä. Aika paljon meillä on noita tipuja. Tule tänne pikku räkäpallo. Tänne näin räkä. Noin, pikku räkäpallo. Se ei oo räkäpallo, se on limapallo. Se ei oo mun lemmikki. Se on herra räkäpallo. Ei oo. Jos se olis mun, niin se olis se räkäpallo, koska se tulee musta. Okei. Okay. Hei räkäpallo, tule tänne. Tänne näin. Vai tänne mä kuolin? Tänne pikku räkäpallo. Kill all chickens. Se ei onnistunut. Pahus. Meillä on yllin kyllin aikaa saada sinut vankilaan. Missä siis sä näit niitä lehmiä? Salainen paikka. Sä et mene sinne vielä. Ei herra laimi. Herra laimi. Räkäpallo. Liiku. Tule tänne, tule tänne. Yes. Okei, kukaan ei koske herra räkäpallon huoneeseen. Se on nyt räkäpallon oma alue. Okei. Eli nyt meidän kannattaa varmaan tehdä ikkunat tähän meidän taloon. Miksi? Miksi taloon tehdään ikkunat? Niin, siitä ei oo mitään hyötyä. Ettei tulisi kylmä.
No. Ja Ellingtonin tammumaa. Hei, täällä on pumpkineja. No, jee. Cooked chickeni. Tapaatko niitä mun lampaita? Eikö siis? Ei vaan täällä uunissa oli cooked chickeni. Niin nää on sulle. Joo, mä söin ne. Ups. Ei oo tarkoitus tehdä tätä. Okei, bronssia. Miten tehdään bronssia? Niistä mä jo katoin, et mä en saanut tietoa miten se saa. Me tarvitaan metallurgic infuser. Joka tehdään laittamalla 2 wellnessia, 4 ironia, control circuit, joka tehdään platinumilla ja enriched alloylla, mikä on 4 redstonea ja 1 iron. Mitäs tehdään näin? No. Tää on helpompa. Anna mä meen. Niin missä ne oli ne lehmät? Mä en kerro, No me tarvitaan niitä. kun ne on meidän vihollisia. Niin me on menossa tappaa ne. Ei kun me räjätetään ne ohjuksilla ja lukeilla, niin sä et nyt vielä. Mä löysin jo sen paikan. Mitä painat viiliä? Häyppäs. Tää vähän liikaa lagittaa. Joskus naamassa on se lagi juttu. Noniin. Tää jostain syystä toimittaa mun call generator. Teikö se semmosen? Joo. Kuole lehmä. Ei! Lehmiä ei saa tappaa. Miten vaan. Mä tuun nyt sinne päin. Meillä on paljon ruokaa. Ja täällä on vielä noita lehmiä. Demand. Demand.